Kokoomus oli eurovaalien voittaja, mutta vasemmistoliiton Li Andersson keräsi ennennäkemättömän äänissä. Sanoin, että mä oon aivan shokissa edelleen, mutta tää on aivan siis valtavan upea tulos. Eurovaalien suurimmat mullistukset koettiin Ranskassa. Tulos johtaa ennenaikaisiin parlamenttivaaleihin. Epävakainen sää jatkuu koko maassa. Uutisista hyvää iltaa. EU-vaalien voittaja Suomessa on kokoomus. Puolue sai lähes 25% kaikista äänistä ja 4 edustajaa europarlamenttiin, eli 1 enemmän kuin sillä on nyt. Vasemmiston Li Andersson oli vaalien yllättäjä ja äänikuningatar. Hän sai lähes 250 000 ääntä. Määrä on 13,5% kaikista annetuista äänistä. Tällä hän olisi ollut Suomen 3. suurin puolue kokoomuksen ja SDP:n jälkeen. Mutta täytyy sanoa, että mä oon aivan shokissa edelleen, mutta tää on aivan siis valtavan upea tulos.